Ei olla koskettu täällä mihinkään. Halutaan muistaa Marttia tälleen. Kaikki on niin kuin sinä aamuna. Okei, jos mä vähän katon ympärilleni. Voitteko te antaa tän sille? Tässä on mun numero. Voitteko te antaa tän sille? Siru oli viime yö meillä. Se jäi aamulla nukkuun, kun sillä oli paha olo. Mä tulin just kotiin. Se on vieläkin täällä. Mä en saa sitä hereille. Saatana hullu. Soita kytät. Mä sanoin, että pää kiivitun bissevalossa. Et sit puhut tosta sisällä. Venä, mä autan sua sen isonkaan. Sä et saa nyt kantaa mitään painoa. Ja mä lupaan raivata sun vanhasta huoneesta ne kaikki turhat rojut pois. Me ollaan kyllä katsottu yhtä kämppää Vallilasta. Joo, mutta millä te sen maksatte? Mulla sitä paitsi on kokemusta lasten kasvattamisesta, toisin kuin sulla. Onhan mulla duuni. Voi kulta, kun sulla pitäisi olla säästöjäkin, että saat takuvuokra ja laskut maksettua. Tuo on helvetin kallista aluetta nyt, kun kaikki kauramaita hipsterit tunkee sinne. Me ollaan oikeastaan säästetty jo jonkin aikaa. Just. Seuraavaksi perustat mainostoimiston ja Kallion craft beer hanoja arvostelevan instatilin. Kuvitteletko tosissaan pystyisi hoitaa sitä? Sinä, joka on aina ollut niin riippuvainen musta. Älä. Kaiken oot saanut ja mikään ei riitä! Hi guys! Hi. Oh, hi. Hello, Hi. Heidi. Hi. So, what are we going to do today? We're going to make a short film. I actually have never acted before, so I'm very excited about this. Just sä et välttämättä tiennyt, että täällä kauniissa varsinaissuomalaisessa maalaismaisemassa valmistetaan päivittäin Suomen ehkä parasta jäätelöä. Jymyllä kaikki alkaa maidosta, joten tänään tehtävänänne on hankkia ja toimittaa jäätelötehtaalle 20 litraa tuoretta maitoa. Kalle! Kalle lähti selkeästi kohti lehmiä. Eli se nyt vissiin aikoo ihan oikeasti lypsää meille sen maidon. Meneeköhän sillä Kallella kauan vielä? Ei tullut maitoa. Paha silmää ja aika pieni taka-ajo. Sitten ei taida olla kyllä mitään epäselvyyttä siitä, että kuka on voittanut.